biisi, nimi on... Vakinaakku. Okei, meillä on vielä yksi biisi tallella. Tää on viimeinen biisi, sori. Erittäin hyvä yleisö. Tämä biisin nimi on Frenulum. Se lähtee. Saanko heitä enkoreksi olleen? Nyt lähdetään. Lisää! Heitä, saanko heitä olleen sun enkoreksi? Heittäkään ihan joku biisi, ihan sama mitään. Muumit. Muumit. Hetkonen. Joo. Ikävä kyllä ei ole mennyt poistumaan. Raster Density, Urban Grind Band ensimmäinen Suomessa. Tää on Ramin kuntapalko. Anteeksi, Ramin kuntapalko niminen bändi. Ensimmäinen biisi on nimeltään Domine est rectum kia flatus vaginalis. Anna kun kivi. Okei, sit liikku. Kiitos! Ei yhtään! Hyvä! Seuraava biisi nimi on Scrotum! Joo, tottu kaveri! Joo! Vittu, ei se pysty! Oli! Biisin nimi on... Paranoid! Paranoid? Joo! Okei. Bam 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 Vedetään joku 25 sekuntia, jos tuolta haluaa. Ei käy siinä! Seuraava nimi on... Siva. Joo. Siva on heitä. Vie
Me ei voi enää eksyttää näitä vittu millään. Joo, me lopetetaan tältä illalta, mutta hei, palatkaa takaisin, me saan kohta kitaristi. Ei vittu, siitä. Edetään ensi viikolla uudestaan. Hyvä. Ei vittu. Joo, varo. Kaikki tuli kuuntelemaan meitä. Miten tää aina karkaa niin vittu? Ei vittu. Joo, eikö se ollut vähän siinä? Kyllä.